Moro, moro. Tilasin vähän boardigolfilta palloja. Ei ole mikään kaupallinen yhteistyö kyllä tämä. Halusin vaan näyttää. Pro V1 ja 3A, kun se oli se kuntoluokka. Näissä on vähän tämmösiä. Pro V1 on semmosia, mitkä menee aivan piruäkkiä huonoksi niihin tulee noita, vaikka ovatkin maailman parhaita palloja, niin kauan ei kestä, mutta ei ne kyllä mulla kauan pysy tallessakaan. On täällä kyllä välillä tämmöisiä aika kauheitakin yksilöitä kyllä. Mitähän pyörii semmoisen äijän mielessä, joka tekee tämmöiset merkinnät oman pallon? En ymmärrä. Jos tämä on sinun pallo, niin kerro kommentteihin, miksi tämmöisiä tehdään. On täällä paljon kyllä tämmöisiä ihan järkeviäkin yksilöitä. Eikä ollut paha hinta ja siksi mä näitä tilasin. En mä muuten olisi viihtynyt Pro V1 tilatakaan. Olisin muutenkin ottanut jotakin Bridgestone palloja, jos niitä olisi ollut. Mutta ei ollut Williamin vielä pessy. Olikohan se Williamin se yrittäjäpojan nimi? Ei ollut vielä pessy. Tämmösiä muutamia on vähän tämmösiä juttuja, mutta nämä kuuluu asiaan, kun käytettyjä palloja ostaa. Ei nämä varmaan minun pelille haittaa mitään. Mutta joo, arvelin vähän näyttää. Nuori yrittäjäpoika on kyseessä, niin kova jätkä. Aika paljon se niitä aikoo kyllä myyä. Ja on ilmeisesti myynytkin noita palloja. Mulla siunattu vapaa päivä. Pari kouluhommaa tein tuossa alta pois, kun työpäivä peruuntui. Niin arvoinpa lähteä golfaamaan. Lähdetään vähän reenaan tuonne hallille. Nallikariin. Täällähän olisi rangekin vissiin auki, mutta on niin huono keli tuolla pihalla, että en mä sinne viihin nyt lähtiä. No sen halusin näyttää. Liiton puolelta lähestyttiin meikäläistä. Olivat kuulemma pitänyt mun videoista. Pistivät vähän. Siellä oli Oulun golfkerhon puheenjohtaja Marko Leiviskälle. Markolle vielä kiitos tässäkin. Hän oli pistänyt juttua kiertään tästä meikäläisen kanavasta. Ja tämmöstä sitten tuli. Tuliko olivat ihan siistiä kampetta kyllä. Näistä mä dikkaan. Nämä menee ainakin viimeisen päälle käyttöön. Nämä on tyylikkäät. Titleist. Ja sukat. Tästähän ne aukasta. Siitä. Pitäisikö pistää ihan sukat jalkaan? Arvelin tänään tehdä Tapola Ollin puttihaaste. Olli haastoi minut. Siitä on golf YouTube suurimpia haasteita tullut tällä hetkellä. Olli haastoi meikäläisen puttikilpailuun. Mennään näyttää. Mennään kokeilemaan. Otetaan Olli haaste vastaan. En tosin kyllä tiedä. Eihän minua siinä pelkästään haastanut, mutta minä otin tämän henkilökohtaisesti, tämä homma. Ja nyt lähdetään kokeilleen paljonko mulla menee aikaa puttihaasteessa. Ja selitetään vähän paremmin, kun päästään hallille, mikä tämä puttihaaste edes on. Otetaan heti uudet sukat testiin. Jos näillä ei voiteta Ollia ja Kyllösen Mikaa, golf YouTube-miehiä, niin ei sitten millään. Pistetään uudet sukat heti jalkaan. Ja polovikin napsahti paikalta. On vaaralliset osukat. Nui laitettiin uudet sukat jalkaan ja jos näillä ei kule, niin ei kule millään. Kiitoksia tosiaankin Markolle ja kaikille, ketkä siellä liiton päässä oli touhuamassa tää paketti. Ja siellä oli kuulemma muutamia henkilöitä ollut, jotka oli tykännyt meikä hommista. En kyllä ymmärrä miten, mutta
Ilmeisesti jotenkin. Siitä otetaan pari proveeta niin messiin ja lähdetään kepittää Olli puttihaasteessa tänään. Kyllä se kesä tulee. No niin, tosiaankin niin Oulussahan on Virpiniemessä jo range auki. En ole vielä käydä joku päivä lyömässä ensimmäiset lyönnit tälle vuotta pihalla. Ja etelässä on jo liian monta kenttää auki. Harmittaa, kun asuu täällä pohjoisessa. Siellä on Casual Golfinkin kaveri kohta jo menossa pelaamaan. Vähän tuo harmittaa, mutta kyllä se kesä tulee täälläkin. Jaksaa vaan odottaa. Ja kyllä on usko, että on lyönti tullut aika paljon eteenpäin. Mä oon nyt, olisinko mä 7 kertaa ehkä käynyt siellä, tai tuolla mulla on ollut reenit porukan kanssa. Lyönti on kyllä, tuntuu ainakin, että on kyllä kehittynyt. Mutta senhän näkee sitten, mä en oikein tiedä, että en mä oikein osaa puhua siitä niistä asioista, mitä siellä ollaan tehty. Ne on niin pieniä juttuja, eikä teitä kyllä varmaan kiinnostakaan. Kunhan kentät auki ja ne ruvetaan pelailemaan ja sitten todennäköisesti videotakin tulee useammin. Ruvetaan kavereiden kanssa käymään kiertään kenttiä ja näyttää semmoisillekin kavereille siellä, jotka ei pelaa, että mitä se golfin pellu on. Mitä se on parhaimmillaan ja mitä se on varsinkin huonoimmillaan. Sen vaan voi ainakin näyttää. Ja tosiaankin puolivälissähän me melkein ollaan tilaajamäärässä. 500 pitäisi saada, 501 pitäisi saada Karinan haasteeseen tilaajia. Eli jos et ole tilannut, niin olisin tosi kiitollinen, jos tilaat kanavan. Niin päästään kesällä pelaan Karina Kukkosen kanssa. Ja olisi mielenkiintoinen saada joitakin muitakin vähän parempia pelaajia messi. Pääsisi jututtaa heitä. Nyt lähdemme Nalli Kariin tekemään puttihaasteen, jonka Tapolan Olli meille antoi. Ollihan on PGA Pro. Mika Kyllönen oli jo vastannut haasteeseen. Tai ei siinä, lähdetään huristelleen kohti Nallikaria. Hojo hojo, täällä ollaan. Masters-viikkohan kans käynnistyi. Huomenna alkaa. Elikkä todennäköisesti kun tämä video tulee ulos, niin tänään alkaa Mastersit. Itse veikkaan voittajaksi Justin Thomasia. Mutta toivon, että Lee Westwood vie. Olisi hieno kirsikka kakun päälle pitkälle uralle, kun saisi yhden major-voiton. Westwoodin Lee. Ketä itse veikkaat? Lauantaina vielä saa veikata, mutta sunnuntaina on jo... No, veikat. Voi veikata sunnuntainakin. Mutta sitten ei enää saa mennä väärin. Sitten pitää osua jo. Eikä siinä. Lähdetään hiipiin sisälle. Niin sanotusti. No niin. Nyt on aseteltu paikka tänne. Elikkä Ollin haaste. Mä laitan linkin siihen tuonne kuvaukseen. Voitte käydä katsoa. Tämmönen lyhykäisyydessä näin. Elikkä kolme pallo. Ensin kolmesta jalasta. Kolme pitää laittaa sisään, jolloin pääsee seuraavalle tasolle. Viidestä jalasta kolme palloa sisään. Jos missaat, pysyt samalla tasolla. Jos laitat sisään, pääset seuraavalle. 7 jalakaa. Ja 9 jalkaa. Ja tästä aika, kuinka kauan menee suorittaa. Mulla menee varmaan viikko, mutta ollaan täällä nyt. Mä varasin evätkin mukaan. No niin, ei muuta kuin kello hurisemaan. Siitä lähtee.
3 minuuttia. Aika lailla tasa. Oli kyllä mielenkiintoinen. Sai kerrankin puttireeniin vähän jännitystä, saatana. Huhhuh. Ei se meinannut mennä millään. Sitten ne uppos onneksi nuo 9 jalakaset. Ei täällä tainnut pärjätä Ollille kuitenkaan. Kävin vielä tekemään viralliset tarkistukset videoilta. Niin. Kyllähän se 3 minuuttia, niin kyllähän sillä pääsee kärkeen. Ollilla oli... Mä muistin, että se oli alle 3 minuuttia, mutta se oli just vähän alle 4 minuuttia. Eli 3 minuuttia 52 sekuntia. Ja Mikalla oli 3 minuuttia ja 6 sekuntia. Eli Mikaastakin päästiin pikkuseen. Ja ihan oikeesti tein tämän ensimmäisen kerran yhdellä otolla. Olisi ollut ehkä parempi, että olisi ollut paskempi kuin, tai heikompi tulos kuin näillä kahdella muulla jantterilla, että ei ala porukka narise. Mä haastan sut. Laita kommentteihin, paljon sulla kesti. Sitten mä haastan vielä sen lisäksi Saku Jämsän ja Ville Turusen. Tehkää omat haasteet. Kauan menee putaat. Eniten harmittaa se kylmä fakta, että jos lähtis Ollin tai Mikaa vastaan pelaamaan tuonne oikealle kentälle, niin takkihan sen tulisi. Ja aika kylmästikin. Kiitoksia OT Golfille haasteesta. Ja kyllähän me kaikki tietää, minkä takia mä sinä pärjäsin. Näytetään nyt vielä. Tässä on syy. Näitten takia. Uusilla sukilla voitto sieltä. Kiitoksia kun katsoit videon. Jos tykkäsit, tykkää. Jos on jotakin ideoita mitä tehdään. Haluatko lähteä pelaamaan mun kanssa joskus? Sovitaan. Lähdetään pelaamaan. Oulu, Sankivaara. Virpiniemikin varmaan käy. Jätä joku kommentti. Paljon sulla kesti tuossa. Onko nämä ihan persistä nämä videot? Kannattaako jatkaa? Ja tilla ihmisessä kanava, se ei maksa mitään. Kiitoksia.